Tuo rouva osti juuri taagia. Aion haastatella häntä, eikä hän tiedä, että samalla filmaamme salaa. Oletteko kauan pesset taagilla? Niin kauan kuin sitä on ollut. No, mitä sanoisitte, jos vaihdettaisiin? Saas mä ottaa teiltä pois tämän... No, rouva, saas mä ottaa teiltä tämän, saatte tilalle kaksi pakettia muuta. Ei kelpaa.